sanoo, että no SD-kortti. Ja sillä vissiin kuitenkin olisi. 3 tuntia tallennustunti. No kohta tulee ensimmäinen kautta. Tulee ensimmäinen siinä. Kato justiin saa kameravehkeet päälle. Tultiin kaverin kanssa tähän piliin. Sieltähän se. Sieltä tuli ensimmäinen. Näytähän kamera. Onko päivä ekko? On aika iso. Iso aavenen pilikin täällä tässä Iissä. Raavan merialueella. Perinteisesti. Tuommoista ja tuommoista. Mutta joo, semmoista. Ei muuta kuin mukava kun olet täällä matkassa meidän kanssa. Sano sinäkin jotain. Kyllä. Ootapa kun mulla on tuossa näytössä jotain. Miksi sä näyt niin huono? Voit se näyttävä tuossa näytössä. Päivä käynti. Ei muuta kuin aletaanhan kokki. 26 pakkasta. Ensin reissu tuolla 5 lynksillä. Mä esittelen vähän myöhemmin, että minkälainen se. No joo, jatketaan. Morri uittamista. Viime talven hyvin pelasi tuo lämmit, ei ollut mitään ongelmia, mutta nyt kun on 26 pakkasta. Heti tulee jotain. Ei, oli tuo reitti tuolla kun tultiin, niin vähän huono koko, ei ole vielä hirveänä lunta, niin pääs ottamaan vähän vissiin tuo pakoputki maahan. Siinä vähän kärsi. Laittaanko mä sen akunkengän takaisin? Ei oo takas. Laitapa päälle, katsotaan rupiaako se pelaa. Jos ei ala, niin laitetaan sitten vaikka tuleet kamiin. Kattokaapa mikä kelikö on vähän selkeäkin. On nätti. Ja kyly. Heti tulee kyly, kun se on täällä pihalla vähän. Ei tässä nyt silleen muuta. Mä sormet tahtoo jää. Niin. Onneksi on koppi. Mä kattoo sillä miksi on lämmin. Tarkemmin. No vähän rupiaa olleen kylmä. Ei haittaa vaikka toimis nuo laitteet. No, näin siitä. Laitetaan tuleet jos ei muuta. Vai mitä? Kyllä. Se nyt näyttää, että tuo rupeli pyörii ja... Se menee vähän aikaa kun se käynnistyy. Joo. Aika äkkiä jähtyy nykyään. Kaloja ei vielä hirveästi näe. Kerkkiä hannutavia. Joo. Huomaat, että siellä on kylmäkö siima jäätyy tosta. Jep. Nyt saisi olla ne putket tuolla. Ei pääsis ilma virtaamaan tulla reiästä tänne. Ei siltä käynnistä. Koputtaa jo tuolla. Ei mitään. Kokeillaan saada koppi lämpimäksi uudestaan. Päästään taas nauttimaan. Ai että. Nyt alkaa pöhisee. Makii.
Tuo on pakko olla jo parempi. Se ei ollut tämä se mikä otti. Se jatkaa edelleen uintia se parempi siinä. Tätä pikku seläppäistä tullut. Oho! Nyt ei kyllä mennyt reikki. Ei kerrota kellekään. Nykysäännöksien mukaan niin heti välittömästi vapauttaa. Kylläpä tuli kylmykästi ovea. Nyt se otti se, mutta ei tänään. Semmoista tuntuu, että tuonne vieläkin pyörehti joku tuonne alas. Minkälainen se? Kuka se on? Vilekkari? Ei oo vielä. No vasta tämmösen yleittäviin. Ootko nää tehnyt sitä? Kukku. Eikä ku... Mutta pienistä vaan niin nahka pois ja pannulla. En. Mä kattelin tuota ohjetta kun tein tuossa, niin siellä oli sitä pienestäkin haavannetta. Pää irti ja reviä nahka pois ja pannulla paistaa, se on kaikista parasta. Joo. Eikö se testata semmoista? Niin pitäis ottaa vettä tuohon ämpäriin. Tai vähän tän lisää. Kyllähän monta varmaan tässä päivän aikana tulee. Jep. Otetaanko vettä tuohon? Saanko? Saahan me jos meidän puukko. Saanko tämä? Tekee reijän tuohon kylkeen. Yltähän. Tuolla on puukko. Siellä on kalaa alla. Miksi mä noin alas tekee? On vähän tummia osa näistä meikäläisen touhuista. Mulla on uusia jos tarvii. Tämä on se Yasu 2.0. Ne vois oikeastaan Eomerilta lahjoittaa mulle semmoisen ainakin ostaa. Tää on niin pieni reikä, että se ei sovittu. Ai tää on lisää tarvit. Tää loput kalalla. Joo. Sehän on ihan hyvä kalakeito. Aineksi 1/3 vettä ja 2/3 kaloa. On. Kaatoo heti kun saa hati ämpäriin vettä. Onpa jopa päivän paras hää. Rupeaa sitä vileikkallaa tulemaan. Eli tää on. Eihän näytä katsojille tuota luotain näkymät on niin paljon kaloja. Ihan kohta ottaa, mutta en tiedä kelle. Tuli. Lämmittimen kanssa ongelmia, niin laitetaan kaminaan tulee. Pelataan
tarkeni siellä vähän aikaa. Tupla lämmitys, tupla lämpö. Nyt saadaan tämä kuumaksi, niin sitten se alkaa pelaamaan. Miksi se en? Mä käydä ne tuo Annapa olla vähän aikaa se irti. Jep. Ai. Kato. Kallaa olla niin mahdottomasti. Ui. Ja siihen. Ei, kun pitää pysyä. No kalaa, se on pienikin kala. On. Kaiken vei. Sillä on joku isompikin, mutta en minä tiedä. Tuo on kyllä iso. Hei, otitko nää se pupun puolella? Otin. Ei tainnut syttyä. Liian hätäässä. Onko kala? Karkas. Mutta oli siellä. Vähän syöttiä. Eipä tiedä. Nyt kun rupeaa pelaa molemmat, että pelaa tuo kamiina syttyy ja sitten vielä kun puhaltaa lämmintä, niin rupeaa kohta tarkoin. Ei mutta syttynyt se kamiina vielä. Tekö sielläkin vaan hakea lisää syttyä? Tämäkö? Niin. Eikö se? Eikö jaa? Kyllä ihan pienet. Mennäänkö tuo hyytyäkö tämä? Onko tämä liian tiivis koppi? En mä usko. Ne tullut. Voisi olla, että ne haluatkin jo. Tuo akku tuosta. Joo. Ei muuta kuin paikan vaihto. Ihan vimpan päälle keli, mutta kylmä. Onko Miksulla kaikki hyvin? Koppi on jäätynyt kiinni maapalloon. Lähti irti. On jäätynyt kiinni maapalloon tuo koppi.
Persee. Nousee. Eli nuo 2 on kaloja. Sulla on tuo, mulla on tuo. Isoksi menee kyllä. Nyt toi jytki. Nyt on kyllä sen kokoinen. Tulee toinen. Parempi. Päivän paras. Jikipäivä. Siellä on lisää. Mikähän mulla lensi alas? Otin pikku lähöt tuossa. Eikö tämä harjoitus? Lakataan tarkemmin. On sinä. Tulee. Tullut. On taas kyllä hemmasta asuttua. Miksi tuo mun pilkki näkyy mun kahvina? Pohja näyttää normaali. Perse! Se on se kypärä. Kypärä on vähän haetulla tuossa. Antaa kunnon iskun. Kato, tässä on parempaa kalloa. Se tuntee heti, että mä ihan sitä silttiä. Hyvä. Mukava jikillä pilikki. Jikillä? Niin. No terve. Ai. Jikiä rupes syömään. Tulee vasta. Tulle. Nytkö se alako se syö? Siellä se on. Pärs, ei tarttunut. Laitahan jikiä, mä oon syönyt. Näin lähtee. Ei tartu, tää laittaa sen saa alakoukut. Sehän se tuossa jikissä vähän on. Hei, parempaa. On. Oho, on hyvä kallaa. Tuntee heti, että ei enää sitä silittyä. Kato. Ja syö muuten perille asti. Ja on useampi. Meillä tuo kamera päässä. En minä sitä On. häviskö. Nauha on päällä. On siellä vielä. Kato. Se kunnolla syö. Yes! Vähän niinkö ehkä iski jostakin sivusta, kun ei näkynyt mitään. Nyt on. On pienempi. Se tuli.
Mitä niin? Onhan se. Melko pieneksi meni. Varsinkin tallut. Klippi meni. Onko? Oi. Onko kilo? Nyt on paras. Päivän paras. Oh. Tuntumalta ainakin. Tämä toinen lähti seuraa sitä sinua. Oho, käviesti. Se lähti. Katoo nyt. Oi. On mölkky. Tässä pitää laittaa päälle. Mörkö. Vähän huonosti näkyy. Tuosta näkyy isolta näytöllä paremmin. Nyt on paha tilanne. Tämä peli nyt. Vaihtako se välissä sinun vie? En minä tiedä, kun mä pittiin vaan paikalla, kun mä luulin, että se sua seuraa. Sitten jysähti. Oli meinaa möllyttä. Mutta niin oli toinenkin siinä, mutta niin se meni. Vai miten niille passaisi? On, mulla on kalaa täällä. On se kunti. Hyvä ahaven kiinni justiin. Tää nostaa. Oi. Nyt alkaa tulla möykkyä. Häh? On möykky. Oota Jonna vähän aikaa. Oota vähän aikaa, mulla on siimat sotkussa ja Ei ota. kallaa tulee niin mahdottomasti. Ootko nää sitä vielä? Eipä ollut. Mitä nyt puhut? Mikä onko meikäläisen kultamorri ei kelepaa? On mulla samanlainen. Kultainen morri. Tuulista. Eikö seuraa mukana, mutta ei oo. On vähän huono toukka. Lähdepä toukka. Ei uskalla katsoa. Nyt tulee ilmoilla vailta. Ihan kivaa kyllyttäisiä. On hyvä. No niin. Oliko sulla pohjois? Ei kun. Onko kölly? On parempi taas. No ei oo niin iso kuin... Ei oo isommasta päästä, mutta ihan hyvä. Ihan. Kasaa kiinni. No nyt nähdään minkälaista karkaa. Laitetaan vaan nyppäsen. Ai, ihan hyvään kokoa. Ihan hyvä. Ykkönen alkoi siellä. Ihan ok. Raavan vähän niin. Riittää hyvin. Jos ette usko, niin mikä sopuu.
Mikä se on ollut tuli päättänyt, että ei tule kaavalla. Mikä Ei tänne kannata. Vaikka ahventa. Vaikka mikä on, niin hän ei tänne. Nyt pokkeli. Nyt tulee mörköä. Ei. Tulee vasta. Ja ihan joo. Bileet saa, bileet saa. Tilanteet. Jaa, no yhtään muuta. Aika löyly heistä. Tää mulla on kalaa. En taas tähän mitään. Vastaan vettä. Mä passin. Näistä tuo Outoonkin toimiva ihan hyvin. Välillä vaan mikään se. Aina on kalaa. Äläke. Sanotaan. Outo on. Nyt vaan erehtyy vilkaisemaan tuota avankärkiä, niin sillä näkyy pieni. Toukkatalteella tuossa tuupi. Se tarvitsee joku pieni. Ei kyllä näytä pieni. Kyllä sillä oli haluja syyksi. Monta kertaa. Siellä ne vaan köllöttelee pois. Onko ne samassa asennossa kuin tuossa ämpärissä? Päällekkäin. Ainakin tämän. Ne on kaikki tässä. Pienenee. Tuohon on pieni. Kymmenkunta vielä, niin sitten olisi tuolta ämpäriltä. Ei paha. Ei oo paha, kyllä. Makkara vaan pääsee paistumaan jo valmiiksi. Ei. Kyllä tehdään pitää jotakin peliliikkeitä tehdä. Pohjassa Outo-ongella. Se on ihan toimiva. Eikö alasen mä nyt matkan? Mä näkään varmaan aika valmiina. Oho, onko valmis? Okei. Ei mä tähtää. Kuum. Pientä. Meni pieneksi. Ja otti puhelimen käteen. Sulla pitää ottaa isompi houkutin. Ai niin, noista piti tehdä sitä kukkua.
Joo, sehän on ahave syönyt ihan ok. Miksullakin on hymy huulilla ja kamina on lämpimänä. Heitti tuo pellaamista tuo Kiina lämmitin. Pitää kattoo mikä siinä. Pari ahaventakin on tullut ja ihan hyviä. Keli on melko sumuun. Ilman karttaa, niin ei tällä osaa sinne kotiin. Jatketaan vielä joku aikaa. Sitten lähdetään kämpille, eikö vaan? Purkin näin. Just näin. Menkäähän pilikille. Hei, vähän kastelee koko pajan tämä yksi. Sieltä niin. Ihan ok, ihan ok. Poja, Missä on? kallaa on aivan mahdoton. Heti kaikkosi, kun nostit sen vehkeen tuolla ylös. Nyt on kalaa kiinni. Mitä ihmettä? Ruutu tyhjänä, mutta silti kala on kiinni. Täytyy olla melko pieni. On tosi pieni. Ottaa siltä takki pois ja laitetaan sinne kalaa kukkoon. Oi, meillähän... Oi. Oi kun oli jäis. Pienikkä. Onko meillä halotkin pesää? Joo, meillä on tuli irti. No. Tää on vissiin täysin palaamatonta materiaalia nämä meidän kämppä. Kohta on ämpäri täynnä. No niin, oppu valmiin. Sanoisittekö mulla nykkii, kun mä oon niin hias? Äkkiä se lämmittää. Joo, kyllä täällä takia saa ottaa taas pois. Aika nopea se jähtyi, kun ei ole niitä putkia tuolla aukossa. Meikähän muuten välillä pelikki ilman takkia mulla tässä. Eikä sillä on niin mukava. Sieltä. On ainakin ihan hyvä. Sieltä. On hyvä. Tonkin vei. Otanko vähän lisää vettä? Ollekaan. Toisella ihan hyvä, kun ollut tuo kypärä tuossa, niin ahavenelle haitsi. Ihan määrä. Suottaa se siinäkin olla pieni tuoksu. Tää on peili sielläkin haistunut. Ei, nyt tulee pahat tilat.